Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Saavun tänne Oriveden Pukalaan, täytin packraftia. Nyt olisi tarkoituksena meloa johonkin saareen yöksi. Grillalla hyvää ruokaa retkigrillillä ja nauttitaan tästä aurinkoisesta kesäpäivästä. Tuossa mihin jätiin auto äsken, niin oli useampi porukka tekemässä lähtöä. Niin en sen takia viittinyt oikein kuvailla, vaihdettiin kuulumiset ja pakkailtiin ja valmistauduttiin retkelle. Toivotaan, että noilla saarilla ei olisi kauheita tungosta. Vaikka mukava vaihtaa aina muiden retkelijöiden kanssa kuulumiset, niin kyllä sitä leirissä arvostaa omaa rauhaa. Ja oikeastaan sen takia mä oon tykästynytkin liikkumaan tällä packraftilla, koska tällä pääsee liikkumaan tonne saariin, minne ei monet retkelijät lähe tai eivät pääse, jos on jalkaisin liikenteessä. Tässä Pukalajärven toisessa päässä on iso rykelmä näitä saaria. Tässä ei ole missään mitään mökkiä. Kartasta katsoen, niin siihen on merkattu semmonen suojelualueen varaus. Eli ilmeisesti vielä ei suojella, mutta se on kaavoituksessa semmonen varaus, että ilmeisesti ei kuitenkaan rakennetakaan mitään. Niin ajatuksena on tässä katsella joku sopiva leiripaikka, melouskella näiden saarien lomasta ja pysähtyä sitten, kun löytyy semmonen paikka, mihin näyttäisi, että saisi teltankin pystyyn. Rantaudun tähän Onkisaareen. Sen väärin muistan, niin joko luonto.fi tai Oriveden kaupunki suositteli juuri tätä saarta niin taukopaikaksi ja yöpymiseen. Ja en yhtään ihmettele, että se on näin. Koska mitä kattelin tuossa ohi mennessä, niin muita saaria, niin kyllä ne rannat oli aika tiheäkasvuisia ja kallioisia. Että uskon, että tämä on tosiaankin paras vaihtoehto pistää leiri pystyyn. Toki kyllä tämäkin aika semmoinen kalliovoittoinen on, että uskoisin, että riippumatto voisi olla kaikkein paras tänne, mutta eiköhän me telttäkin saada tuohon naputeltua kiinni.
Nyt kun on petipaikka tiedossa ensi yöksi, niin seuraavaksi voisi melkein ruveta miettimään kokkaushommia. On mulla parit oluetkin mukana kylmälaukussa, niin tässä ei muuta kuin grillailla ja nautiskella. Kyllä kelpaa. Itse asiassa pitäisiköhän kohta korkata olut. Onhan tässä jo sen verran tehty hommia, niin eikä me olla se ansaittu. On muuten näppärän kokoinen kylmälaukku tämmöisille retkille, että sopii sopivasti tuonne Packraftin takaosaan. Nämä on tämän päivän kokkaushommia. Ei kosketa niihin vielä. Aloitellaanko tällä? Kirouspraktikko Neipa. On muuten mukavan kylmiä vielä, vaikka ollut useamman tunnin tuolla. Laitetaan lihat sun muut takaisin, niin pysyvät hyvänä. Voin suositella kyllä kaikkia näitä Tujun oluita. Et ei ole kyllä yhtään huonoa tullut vielä omalle kohdalle vastaan. On ehkä mun lempparipanimo tällä hetkellä. Nämä on kyllä semmosia hetkiä, että näitä kyllä aina talvella muistelee lämmöllä ja odottaa aina tulevaa kesää. Ja nyt täällä sitä ollaan nautiskelemassa. Ajattelin tehdä nyt ensitestit tälle mun uudelle retkikeittimelle. Tai tarkemmin ottaen retkigrillille. Tosiaan tää on täysverinen kaasugrilli. Toimii semmoisilla pienillä kaasupullolla, mitä normi retkikeittimetkin. Ja sen lisäksi tätä voi käyttää halutessaan myös puulla ja hiilellä. Tää ei ole mikään semmonen kevyt retkeilyvarustus, että painaa 4 kiloa. On ruostumatonta terästä, mutta tää pakkautuu aika pieneen tilaan. Hommasin tää lähinnä tämmöisillä lyhkäisillä reissuilla, millä tykkää kokkailla vähän parempaa ruokaa ja semmoiseksi tulen korvikkeeksi. Koska monesti kun itse tekee retkiä, niin on metsäpalovaroitukset voimassa ja monesti nämä mun retket suuntautuu myös semmoisiin paikkoihin, mihin ei noin vaan saa tulia tehdä. Niin toivottavasti tää parantaa vähän kokkausmahdollisuuksia luonnossa. Eiköhän laiteta testiin. Nyt kun grilli on kasassa, niin eiköhän ruveta kokkaushommiin. Minkälainen retki se olisi ilman kunnon pihviä. Ja on muuten miehekkään kokoinen. Kokonaispaino 722 grammaa, niin luulisi tällä nälän siirtyvä. Sitten sen lisäksi niin tehdään paistinpotut ja sitten semmoista lehmipoikakastiketta, eli cowboy butteria. Siihen tulee muun muassa paria erilaista yrttiä ja sinappia sun muuta. Eiköhän sitä ole hyvä tuu. On hieman tylsä puukko.
Ei tää oo ainakaan kiireisen miehen homma. Mä laittan tonne nyt nuo perunatkin kypsymään. Kyllä siihen voi sentään sulaa, mutta kuten huomaatte, niin ei se ainakaan niinku tirise kovinkaan paljon nuo perunat tossa. No kyllä se on ihan tuntuu lämpöiseltä. Testasin halkaisemalla vähän yhtä tuommoista lihakimpaletta, että mikä sen kypsyysaste on, ja se vaikuttaa olevan aika lailla kypsää, ehkä vähän liiankin. Niin ajattelin laittaa ne nyt tänne folioon, laitetaan ne tasaamaan lämpöön ja odotetaan sitten, että nuo perunat kypsyy. Ja sitten ruvetaan ruokailemaan. Alkaa kyllä pikkuhiljaa pimentymään ja ilmakin olla sen verran viileä, että pitää varmaan kohta puolella laittaa vähän pitempi hihasta päälle. Tämä on kyllä mukava olla reissussa, kun on niin lämpöinen, mutta sitten ei ole vielä ötököitä ollenkaan. Tosiaan nyt on, olisiko se, no nyt on päättäri viikonloppu, niin olisiko se joku 29. päivä toukokuuta. Eli ihan kesän kynnyksellä. Niin. Mukavaa olla täällä, kun ei tarvitse etököstä murehtia eikä siitä, että olisi liian kylmä. Nyt alkaisi olla sapuskat valmiina, niin ei muuta kuin annoksen teko hommiin. Laitetaan ekana nuo perunat tuohon. Tuoksuu kyllä ainakin ihan älyttömän hyvältä. Sitten sen jälkeen niin otetaan täältä folionyytistä nuo lihat. Mikäköhän kimpale me otettaisiin ekana. Otetaan vaikka tuo. Ja sitten otetaan tuo. Pitäisikö tehdä semmonen pieni kypsyystesti lihalle. Nyt kyllä taisi olla silleen, että meni ihan täysin kypsäksi tämä. Jotenkin on vähän yllättynyt, kun jotenkin tuntui, että se oli niin tehoton se tuo grilli, että se hyvä, että tirisi, mutta ehkä sitä varmuuden vuoksi sitten tuli vähän liian pitkä piettyä. Mutta ei tämä ehkä liian kuivalta kuitenkaan tunnu. Että ehkä tuo niinku ihan menettelee. Sitten mulla on kastike täällä. Mä koitin sulattaa tätä. Tää koitin ja sulatinkin tuossa grillin päällä vielä lopuksi. Niin dipataan sinne. Tuolta näyttää, kuten näette, niin se on aika niinku kypsä. Itse tykkään semmoisesta mediumista yleensä, niin sen puolen meni pieleen, mutta maistetaan kastikkeen kanssa. Ihan älyttömän hyvää. Ei kyllä yhtään haittaa, vaikka tuo liha menikin kypsäksi. Tuo kastike niinku, se on ihan älyttömän hyvä. Kyllä tämmöistä annasta kelpaa syödä näissä olosuhteissa. Täysin peilityyni järvi. Aurinko on laskemassa ja yö hämärtymässä. On semmoinen sopivan lämmin, että pitkähihanen päällä niin oikein mukava olla. Ja täällä minä vaan niin nautiskelen hyvää pihviateriaa. Ai että.
kyllä kelin suhteen on ollut ihan täydellinen teltta-aamu. Oli ihana herätä tosta ja kun ei ollut yhtään vilponenkaan, niin ei ollut mikään kiire pukea lisää vaatetta tai muuta. Sen kun avasi vaan tuon teltan oveen, että vähän paremmin ilma liikkuu ja sitten kattelin näitä upeita maisemia. Oon aika täynnä vielä sitä eilisestä päivällisestä, joka taas venyi iltapalalle, että olisiko se ollut jotta puolta yötä, kun mä se söin ja koko lihakimpale meni. En tiedä, onko tämä ihan normaalia, että 700 grammaa lihakimpale menee iltapalaksi, mutta toisaalta en mä kyllä hirveämmin sinä päivänä muuta syönyt, että siihen nähden. Niin mietin tosiaan, että pitäisikö vaan keittää kahvit ja sitten ehkä haukata tähän joku kevyt leipä. Ja sitten pikkuhiljaa ruveta hommautua täältä poikkeen. Mä varasin nyt tähän aamulle oikein kananmunat ja grillimakkaraa ajatuksena, että teen oikein semmoisen kunnon munakkaan, mutta nyt jotenkin tuntuu, että vieläkin on sulateltavaa siitä eilisestä. Mulla on aamukahviksi tämmönen retkikahvi. Mä oon kerran aikaisemminkin juonut tämmösen ja muistaakseni tää toimi silleen, että tässä on 2 osia tässä pussissa. Yläpuolella on semmonen, missä on ne kahvit ja sitten se suodattuu laskeutumalla tänne alaosaan ja sitten tosta korkin kun avaa, niin siitä saa kaadettua sitten mukiin. Ainakin hyvät tuoksut tulee. Ja nyt kun sinne on lisätty vesi, niin hyvä aika niin kun katsella nämä ohjeet. En tiedä, vai onkohan se suodatin sitten tuossa korkkiosassa. Mitä mä laittoin tuohon, niin kun mitä mä lisäsin tuohon, niin sehän niin kuin käytännössä vaikuttaisi, että ne purut olisi tuolla niin kuin joukossa. En tiedä, höpötinköhän omia. Pitäisiköhän meidän seuraavaksi katsoa tuo grilli. Että miltä se näyttää. Minkälainen siivo siitä on jäänyt. Joo, itse tuo grilliritilä näyttää tältä. Jonkun verran siinä on rasvaa siitä lihasta ja tuolla rasvakaukalossa, niin siellä on ihan onnettoman vähän vaan rasvaa. Tosiaan tässä on, tämä alla on se varsinainen polti. Onko tuo sitten niin kuin lämmönjakolevy tai joku tommonen, miksi tätä kututtaa. Mutta näyttää ihan samanlaiselta mitä isommissakin grilleissä. Mutta mä veikkaan, että mä puran ton grillin noineen. En putsa sitä nyt yhtään se enempää. Nakkaan sen tuohon kuljetuslaukkuun ja sitten kotona laitan sen astianpesukoneeseen. Tosiaan nuo kaikki osat tuosta on ruostumatonta terästä, niin kaikki poltinta lukuun ottamatta niin kärsii laittaa astianpesukoneeseen. Turhanpä sitä täällä ruveta
ähräämään puhtaaksi. Fiilikset tuosta grillistä ensitestin perusteella on vähän kaksijakoiset. Kyllähän se on niinku olihan se siisti niinku oikein hyvä kauniissa kesäillassa täällä Luonnonhelmessä niin grillalla, mutta sitten toisaalta niin tuo lämpesi vähän toispuoleisesti. En tiedä oliko osa siitä, että se oli ihan pikkusen kallellaan tuo grilli ja olisiko se kaasu päässyt sitten virtaamaan toiselle puolelle paremmin. Ja sitten kantta tuo vaatisi ehdottomasti. Että se vähäinen lämpö, mitä tuosta tulee, niin se aika lailla valuu harakoille. Kyllä tähän raftiin sopii aika paljon tavaraa. Mulla on molemmissa ponttooneissa niin semmoset pitkät kuivapussit. Siellä on kaikki semmoset pehmeimmät tavarat. Ja sitten mulla on takana on tämmönen iso kuivapussi, kylmälaukku ja sitten tuossa on tuo grilli. Sitten keulille on saanut vielä mahutettua tommosen pienemmän kansilaukun, jossa on semmosia tavaroita, mitä veikkaa, että saattaa tarvita melomisen aikana. Vaikka tonne mahtuu ihan älyttömästi tavaraa, niin on tää aika työlästä tuo pakkaaminen, kun aika monta eri nyssäkkää on ja sitten miettii, että mikä menee minnekin ja mahtuuko ylipäätänsä kaikki kamat kyytiin. Vähän miettinyt, että pitäisikö sijoittaa vähän semmoiseen isompaan kuivasäkkiin, johon sopii suurin piirtein kaikki tavarat ja sitten se vaan lätkäsisi tuohon perän päälle. Ollaan kohta siinä Roninmaan laavun kohdalla. Ajattelin pitää siinä ihan pienen breikin. En varmaan nouse raftista ollenkaan, mutta juon vähän vettä ja syön suklaapatukaa. Se on sopivasti puolessa välissä matkaa. On tää kyllä hienoa seutua. Käymisen arvoinen paikka ihan melomallakin. Hiljaiselta näyttää Roninmaa. On porukka näköjään jatkanut matkaansa. Viitin edes ottaa noita melontahanskoja pois, kun oli niin tiukka sovitteiset. Jaksa ährätä takaisin. En kyllä ihmettele tästäkään, että tää on suosittu paikka. Suosittu päiväretkikohde ja ihan yö ylikin, kun on tää nätillä paikalla tuo laavu ja sitten tää erikoisuus, että menee tämmönen silta tähän tonne saareen. Mutta on se jotenkin mukava välillä suunnata niin kuin samoille suunnille retkelle, että tulee jotenkin semmoinen kotoisa olo. Että nytkin tänne vaikka ihan erilainen reissu kuin viimeksi. Viimeksi mentiin alaan ja nyt pääsi melomaan ja saareen yöksi, niin
kuitenkin tuli semmoinen kotoisa olo, kun tiesi vähän näitä mestoja ja tiesi, että tässä puolessa välissä on tuo tuttu taukopaikka. Ja tiesi vähän, että mitä odottaa ihan näiltä maisemilta ja minkälaista maastoa täällä on sun muuta.